Minkälainen tilanne sinulla, Aurora, nyt sitten on elämässä? Mulla on vähän sellainen monenlainen tilanne. If I would die, my daughter gets automatically asylum. Don't think about that. Maybe you can find a wife here. Mitä? Jos vaikka niinku oikeasti rakastuu. 3,000, that's all I have. And you find me someone to get married to. You're fucking crazy, all of you. On balleriina. Onko me sinusta niinku hurrikaani tai joku muu kaoottinen ilmiö? Se on enemmänkin niinku kiskoilla kulkeva liekiheiti. Let's have a moment of silence. Balleriina. Diva, ei happe, ei ilma, kun se astelee tila. Kunnon ihmistä haluaa rakastaa. Ja sanoo kultsi. Yö. On semmonen piirakka, kun on vittukin. Ei käännä. Eläkään.